Ja Mikko Lyhti tipahtaa sinne kakkoskopparin eteen ja Teemu Huhtakangas tuo avausjuoksun. Antille, mutta Antti yltää siihen ja kotijoukkueen toinen juoksu. Tosiasia, Tuomoselta kuitenkin. Ja Tuukka Ylitalo pistää pallon vastustamattomasti väliin. Mikko Tolonen tuo kotijoukkueelle kolman juoksun. Ja siitä kotijoukkueelle toiselle jaksolle ensimmäinen juoksu. Pistää kovaa rajaa. Mikko Tolonen tuo toisen juoksun. Ja takapesä täynnä. Siitä kolmas puolen saumasta löytyy tilaa. Joni Koivu tuo kolman juoksun. Aivan. Ja siitä hienosti kolman rajasta. Kotijoukko neljäs juoksu. Juoksutuojana yksi Tapin Salo. Ja lyö Antti Koronen. Ajo jatkui kotijoukkueen viidennen juoksun löi Tuukka Ylitalo. Takapesä täynnä. Kamaan kolme Joni Koivu. Siitä Joni uhkaisee kattorajan. Teemu Huhtakangas tuo kuudennen juoksun. Tapio Salo seitsemännen. Ja takapesä täynnä. Sieltä Joni Koivu karkaa kolmosen kotia. Tuossa kahdeksan Antti Tolonen. Antti pistää hienosti kakkospuolelle väliin. Yhdeksäs juoksu. Ja sieltä Teemu Huhtakangas tuo kymmenennen juoksun.